What's up fam? Ja boy, gang gang, Jussu täällä. Tänään me pelataan mörköpeliä, jonka mä oon kuullut, että se on 10/10. Meillä on mukana myös Agua. Eskeli. Vittu, miksi tässä on 60 FPS-lokki? Agua, mene siihen kaksin pelipaikkaa. Joo, ja sit tossa on toi lähiverkko-osoite ja internet-osoite, niin anna mulle ne, niin mä kokeilen yhdistää niihin. No niin, katso, että tässä on Aquan IP. Katso, että mä näytän teille taikatempun. Hokkus pokkus katoa. Onko nämä mene vaan yksin pelimässäkin? Mä harmittaa, kun mä hukkasin Make America Great Again -lippiksen, koska muijat sanoi, että se on söpö. Ja nyt mulla ei oo enää sitä, niin sinne meni niinku mun viimeinen mahdollisuus hommata muija. Mutta ei se haittaa. Etsi kuningas rubiini ja palaa takaisin tänne. Varo mörköä. Onko täällä mörkö jossain? Hä? Miksi täällä on tämmönen musiikki? Oh, mä kuulin mörö, mä kuulen mörö. Noni! Mikä on tää? Mikä on tää? Mikä on tää animaatio? Seuratkaa mua IG, kun mä saan 10K, niin mä tuon Geeliuson takasi. Nyt mennään. Alkaa 90, kuin paljon veikkaat, että Tove Janssonin haamu tulee ja antaa mulle copyright-strike tästä musiikista. Ei, kun kuinka todennäköistä se on 90, ei joo. Tapa itseäsi vitun vamman. Haulikko! Siellä on mörkö. Vitun läski. Imeen munaa. Okei, siis toi tussari ei tehnyt yhtään vitun mitään. Siis toi tussari ei oikeesti tehnyt yhtään vitun mitään. Niin vitun n-sana. Panu helvettiin. Mörkö, missä? Missä on mörkö? Missä? Vittu, mä kuulen sen. Jes! Jes! Mä löysin se Aqua! Aqua, mä löysin sen. Hyvä. Varo, mörkö on vihainen. Aqua, mörkö on vihainen, kuuliks sä? Tää on niinku Oral B vittu hammastahna, kun toi kurlaa toi mörkö. Jes! Ja kaikki olivat iloisia, paitsi mörköä sit selvetä. Voi vitun nipsu.